Moikka ja tervetuloa uuden Karavan koeajojakson pari. Tänään me koeajetaan ja esitellään Hobby Maxia Van 680 ET. Auto tosiaan on rakennettu Volkswagen Crafterin ja tässä on Volkkarin 2-litrainen turbodieseli, joka kehittää 177 hevosvoimaa ja se on yhdistetty 8-loviseen automaattivaihdelaatikkoon. Katsotaan tässä kohtaa lisää teknisiä tietoja. Autohan on metallihohto harmaa, mun mielestä ainakin väri sopii autoon kuin nenä päähän. Leveä kromiset listat tässä maskissa ja sitten sitä koristaa Volkkarin logo tuossa. Puskurissa alhaalla siellä on sitten sumuvalot. Mutta muuten tosiaan ihan korotetun Crafter-pakettiauton näköinen tää keula. Auto on rengastettu Continentalin Van Contact Eco 23560 R17 kumeella ja luonnollisesti siellä sitten 17-tuuman vanteet ja tässä tapauksessa ne on Volkkarin alumiinivanteet. No joo, apukuskin ovi, ei mitään kummallisempaa. Liukuovessa iso avattava ikkuna. Itse liukuovi liukuu nätisti, ei mitään sen suurempaa. Tässä keittiön tiskitaso, niin tässä onkin näppärä luukku sitten tänne ulospäin, että jos tässä ulkona vaikka syö tai jotain, niin täältä saa sitten näppärästi otettua vaikka suolat ja pippurit, jos sikseen tulee. Okei, ja sisäänkäyntiä helpottaa, tuossa on sähköinen rappuaskelma, mutta muuten sisäänkäynti ihan perinteinen retkeilyauton sisäänkäynti. Ylhäällä tulen markiisi kuuluu varustuksiin ja sitten täällä auton takana niin täällä on auton 100-litrasen raikasvesisäiliön täyttöpiste ja sitten makuosaston avattava ikkuna tässä. No täällä takana Crafterissa on 2 takaovea, joissa on pienet avattavat ikkunat. Ja sitten kun mennään tuonne ylöspäin, niin siellä on lisäjarruvalo ja sen yli kurkistaa sieltä peruutuskamera. No katsotaan tarkemmin tänne takaosaan. Täällä apukuskin puolella niin kaapissa on kaasupullojen paikat, 2 kappaletta 11 kilon kaasupulloille ja ne on nyt sijoitettu tonne peräkkäin, mutta täältä löytyy sitten se mun monesti tämmöisiin ratkaisuihin kaipaama kelkka ja tämän kelkan avullahan me saadaan sitten vedettyä pullot tänne ulos ja sitten ne on helppo tästä vaihtaa, kun ne on täällä ulkona. Se on hyvä juttu, että sellainen löytyy sieltä. Tässä lattialla täällä on pieni luukku, mahtuu jotain matalaa tavaraa sinne. Sitten tämä sänkyhän on tästä käännettävissä pystyyn ja katsotaan kun käännetään tämä pystyyn miltä se näyttää. Ja kun meillä on tässä tämä pystyasennossa tämä sänky, niin sitten täällä auton lattiassa on nämä kiinnityslenkit, niin siihenhän saa väliin ajettua vaikka matkan ajaksi polkupyörät tai jopa skootterinkin. Erillistä ramppia ei kyllä tässä nyt näy. Mutta täällä on sitten vetolaatikot soft close järjestelmällä. Sitten tässä hyllyllä niin täällä on 12 voltin pistorasia sekä 230 pistorasia, eli jos kuljettaa vaikka sähköpyöriä, niin siinähän niitä saa sitten ladattuakin. Ja tässä ylempänä on vielä sitten toinen vetolaatikko. Ja sitten kun sänky on ylhäällä, niin sitten tähän sängyn alla oleviin kaappeihinkin pääsee näppärästi käsiksi. Joo,
Sitten tuolla ylhäällä on aika kätevästi, tässä on jokainen paikka käytetty hyväksi, niin tuollahan on tuon Markisin kampi, sille on oma paikkansa, se ei pyöri sitten ympäri ämpäri, kun se on valmiiksi kiinnitettynä. Ja sitten tässä on ehkä semmonen, mitä harvemmin näkee, niin täällä on takaovessa paikka tolle Dineten pöydälle, eli varsinaisesti sen pöytälevylle, eli se on tässä näin ja sille on ihan oikein sorvattu tuohon oma kolonsa. Eli tää on aika kätevää, että ajon aikana ei tarvitse pöytää välttämättä pitää siellä, jos ei halua. Mutta sitten toisaalta on ihan näppärä, jos on vaikka lapsia, niin siinä on lapsilla jotain tekemistä, kun on se pöytä paikallaan. Mutta sitä voi kuljettaa myös tossa. Mutta tämmönen oli tosiaan tää Maxian takaosa. Kuskin puolella takana tässä ylhäällä on makuuhuoneen avattava ikkuna ja sen alapuolella on auton sähkön sisäänotto. Mennään vähän eteenpäin, niin sitten on vessan avattava ikkuna, tämmönen maitolasi oleva ikkuna. Ja täällä alapuolella, niin täällä on sitten 90 litrasen harmaavesisäiliön tyhjennysventtiili. Kempsan tyhjennysluukku ja autossa on Truman kiertoilmatoiminen lämmitys sähköpatruunalla varustettu, niin tässä on sen Truman pakoputki. Sitten Dineten avattava ikkuna. Polttoainetankit on täällä varsin perinteisessä paikassa kuskin oven takana. Dieselille ja AdBluelle omat täyttöpisteensä tietenkin. No katsotaan miltä tää Hobby Maxia Van ja Crafterin ohjaamo näyttää. Aloitetaan vaikka täältä tuulilasista, nimittäin tässä on vähän ehkä poikkeavan erikoinen tää pimennysverho, niin katsotaan miten se toimii. Saadaanko se tänne toimimaan. Tuolta nostetaan molemmin puolin tämmöiset paneelit ja täältä sitten nostetaan ylös ja täältä taipuu sitten, jos mä osaan sen vielä taivuttaa, niin tämmönen erillinen lippa, mikä muotoutuu tänne ylös, niin estää sitä aika tehokkaasti ton auringon tulemisen. Ja täällä sivuissa on vielä tämmöiset, niin tää menee sitten täysin näiden A-pilarien mukaan, niin sieltä ei pääse aurinko sitten välistä tulemaan. Ja sitten tietenkin tää toimii samalla näkösuojana. Et siinä mielessä ihan hyvä systeemi, toki muutamassa osassa, että se pitää eka harjoitella, että sen saa toimimaan, mutta aika näppärä se on. Vielä kun saadaan se irti tuolta tosta nappia painamalla. Näin. Okei, ja täällä sivussa on sitten luonnollisesti myös pimennysverhot, että valo ei sitten häiritse yöllä. Okei. Monitoimiohjauspyörä. Täällä on tiltti syvyyssuunnassa ja se mun kaipaama kallistuksen säätökin löytyy. Eli uskon, että myös saadaan aika hyvä ajoasento tähän. Se nähdään sitten kun lähdetään ajamaan. Ratista löytyy, täällä on vakionopeuden säätimen ja näyttäisi olevan vielä jopa adaptiivinen vakionopeuden säädin, sen näköinen merkki tuossa on. Sitten täällä on tämän handsfreen sekä stereoiden ohjaus tässä ratissa. Ratti on kyllä ikävä kyllä muovia, että nahkarattia olisin toivonut. Muutenkin ehkä pikkasen muovinen fiilis tässä koetaulussa, mutta muuten ihan tyylikäs linjakashan tää on. Täällä on ovessa sähköisten peilien säätönuppi sekä nämä peilit on myöskin lämmitettävät, että ne saa sitten pakkasella tai huurteet pois.
sähköisten ikkunoiden katkaisijat tässä ja keskuslukituksen katkaisija ovessa. 12 voltin pistorasia on täällä vasemmalla ja valokatkaisija, valojen korkeuden säätö tossa, ja mennään tänne eteenpäin, niin täällä on sitten tämän start stop sen katkaisija, että haluaako pitää eco-modea vai ei päällä. No tietenkin automaatti 8-portainen automaattilaatikko, niin sen valitsin, on sitten tässä. Ilmastoinnin säätimet ja tämä multimediasoitin, missä oli sitten tosiaan niin kuin radiot ja peruutuskameran näyttö ja näin poispäin. Sitten on ajovakautusjärjestelmän saa pois päältä. Ja täällä on sitten myös 2 kappaletta USB-töpseleitä ja vielä yksi 12 voltin töpseli. Siinä oikeastaan tämä ohjaamo aika lailla on, ja eiköhän me lähdetä vähän tyypittää, miten Crafteri kulkee. Nyt on jonkun verran ajettu tätä autoa ja aloitetaan tämän ajon purkaminen, ajotuntuman purkaminen vaikka tästä ajoasennosta. Niin ensiksi penkki, niin penkki on hyvin tukeva. Tässä on itse asiassa aika hyvä tämä sivuttaistuki myös täällä selkänojan puolella. Hyvät etureisi säädöt, kallistuksen säätö, korkeuden säätö on. Tässä on erikseen ristiselän säädöt, ja mikä mun mielestä justiin on peräänkuuluttanut monissa koeajovideoissa sitä tämän ratin kallistuksen säätöä, niin tähän saa ainakin meikäläisen kokoinen kaveri niin erittäin hyvän ajoasennon, ja tässä on niin kuin lepposa ajaa tätä autoa. Pieni miinus ehkä tästä muovisesta ratista, että kyllä ehkä sen verran folkkari voisi panostaa tähän, että olisi nahkaratti. Se tuntuisi vielä mukavammalta tässä kädessä. Mutta muuten tämä ajoasento on kyllä erittäinkin hyvä. Tämmönen henkilöautomainen ajoasento. Mittaristot näkyy hyvin tuossa ja isot selkeät mittarit ja näin. No, nyt tullaan tähän mutkaiselle osuudelle. Ja semmonen täytyy sanoa, että hieman viiveellä toi moottori ja vaihteisto reagoi tähän kaasupolkimen polkaisuun, että siinä on semmonen, että siihen pitää varautua, että siinä on semmonen pieni viive. Joo, aika kivasti voi näitä mutkia laittaa. Pientä luonnollisesti kallistumaa tulee, mutta kyllä ihan nätisti reippaassakin vauhdissa nämä mutkat tulee, ja korostetaan nyt tietenkin tässä, että ihan tällä tavalla näitä mutkiahan ei normaalisti kukaan aja. Eli voi sanoa, että normiajossa tavarat kyydissä, niin auto menee mutkat ihan kivasti. Ei mitään ongelmia. Muutenkin tää tuntuu sellaiselta aika mukavan pehmeältä tää alusta. Tuommoiset terävät iskut ei välity tänne ohjaamoon asti. Ainakaan tässä tämmöisellä kelirikkosella tiellä. Tässä on vähän tiukempaa. Hyvin etujousitus ottaa. Takana tässä on jäykkä akseli ja siellä lehtijouset. Katsotaan miten sitten tuolla hiekkatiellä lähteekö se pomppimaan vai pysyykö se kurissa. Muuten tää ottaa kyllä nätisti tää alusta nää epätasaisuudet. Joo, nyt päästiin tänne hiekkatielle ja ajamaan, ja täällähän vähän riittääkin sitten
sopivasti tätä epätasaisuutta. On vähän terävämpää iskua ja sitten on tasasta. Etujousitus ottaa nätisti kyllä nuo terävät iskut vastaan. Ei välity tähän kuskille asti kyllä pahasti ollenkaan. Toki auto kokonaisuudessaan sitten tämmöisessä ryskytyksessä rämisee, mutta se on ihan luonnollista. Katsotaan sitten, päästään tänne tämmöiseen, jahka löytyisi tämmöistä perus nimismiehen kiharaa. Tässä on nyt hienosti kulki kyllä tuon nimismiehen kiharan läpi. Oikein nätisti otti toi alusta sen vastaan. Kyllä. Kyllä tästä voi ihan kiitettävän hiekkatieajo-ominaisuuden antaa Crafterille. Nyt lähdetään sitten kokeilemaan moottoritietä 40. Painetaan kaasua ja katsotaan miten Crafteri kiihtyy. Hyvinhän tää näyttää kiihtyvän. Nyt on 100 vauhtia ja jätetäänpäs vauhti sitten siihen. Reservissähän siellä olisi ollut varmasti nopeutta vielä vaikka kuinka paljon, mutta nyt kun ajetaan kokonaismassaltaan 3880 kiloa painavaa autoa, niin C1 kortilla ajettavaa autoa, niin tämän nopeusrajoitus Suomen lakien mukaan on rajoitettu siihen 100 kilometriin tunnissa, niin eipä mennä yli. Mutta nyt meillä on tässä rekka sitten suoraan nenä edessä ja vauhti 80 ja painetaan suurestaan kaasuun, katsotaan miten tämä ohitus tästä sujuu. Ja nyt meillä on 100 vauhtia ja niin kuin äsken sanoin, että reservissä olisi ollut vielä paljon enempääkin. Että hyvin tällä kyllä ohitse pääsee. Nyt kun ollaan ajettu niin moottoritiellä kuin tuommoisella heikkokuntoisella maantiellä ja hiekkatiellä, testattu tätä, niin kyllä pakko sanoa, että Crafteri on mukava ajettava ihan jokaisella alustalla. Pehmeä alusta ja moottorivaihteisto toimii, on riittävän tehokas, kyllä reilustikin riittää tuo 177 hevosvoimaa ja 8 vaihdetta, niin sieltä löytyy vääntöalueet kyllä hyvin. Ehkä se pieni miinus just siitä, jos nyansseihin mennään, niin kun tuosta lyödään kaasupoliin niin sanotusti lappulattia, niin siinä tulee semmonen pieni viive ennen kuin moottori ja vaihteisto reagoi, mutta semmosia tilanteita normaalia, jossa tuskin tulee, että se oikeasti häiritsisi, mutta näin testioloissa niin sitäkin tuli testattua. Mutta nyt kun ollaan koeajettu tää Crafteri, niin eiköhän mennä kattoo minkälainen tää on tuolta asunto-osapuolelta. Eli ajettaessa näitä 2 matkustajan paikkaa, niin niiden tätä selkänojan kulmaahan saa säädettyä tosiaan, eli tätä penkkiä saa vedettyä tänne eteenpäin. Ja sitten kun tullaan parkkiin, niin ne menee vähän on jäykät, mutta tosta ne menee tuollain pystyasentoon, jolloin saadaan lisätilaa tähän. Ja sitten pöytä rakentuu sillä tavalla, että otetaan pöytälevy sieltä takaovesta pois ja tässä on jalka. Jalka painetaan kiinni näin. Ja sen jälkeen katsotaan, ettei kolhita paikkoja. Ja täältä yläviistosta työnnetään tää pöytälevy paikalle ja sitten tätähän saa siirrettyä tässä suunnassa. Muista aina vaan, että vähän nostaa ja liuuttaa sitä näin, niin
sitten sen saa paikalle. Ja tuossa sillä on niin kuin oma paikkansa pöydällä. Ja täällä pöydän allahan on sitten vielä laajennuspala, jolloin saadaan sitten tonne apukuskillekin oma pöytälevy. Ja näitähän muodostuu sitten 4 hengelle dinette-alue, että jokainen mahtuu sitten syödä ja näin. No katsotaan samalla tätä dinetteä, niin tässä on avattava ikkuna, missä on sitten pimennys ja hyönteisverhot. Valoja löytyy. Tässä autossa on aika muutenkin hyvin monipuolinen valastus, erilaisia valoja löytyy paljonkin. Ja sitten tässä ohjelmon pään yläpuolella, niin tähän on rakennettu hylly. Täällä on sitten aika isokin tavaratila yläpuolella. Ja sitten tässä dineten yläpuolella suoraan, niin tässähän on sitten iso yläkaappi. Ja täällä toisessa yläkaapissa, niin siellä on sitten antennivalmius ja 12 voltin pistorasio ja 230 pistorasia. Eli telkkarivalmius löytyy sieltä kaapista. Ja USB-C ja tavallinen USB-töpseli A tuossa vielä kaapin alapuolella. No sitten seuraavaksi onkin tämä Truman paneeli tässä. Ja tässä on, eli tässä autossa on Truman kaasu- sekä sähkötoiminen ilmakiertoinen lämmitys ja veden lämmitys tässä, missä on ainet valmius sitten. Ja tässä vieressä, niin tässä on 12 voltin paneeli, jossa on sitten luonnollisesti valojen päävirtakatkaisija, erilaisia valokatkaisijoita. Siellä on hupiakkujen, auton ajoakun tasomittarit, raikkaan veden tasomittarit, harmaan veden tasomittarit ja näin. Keittiöön sisään tulossa, niin kun laitettiin liukuovi kiinni, niin tosiaan tässä tämä avattava ikkuna vielä tässä ovessa ja siinä on sitten hyönteissuoja tai hyönteisverho ja sitten pimennysverho. Ja sitten kun ovi on auki, niin täältä tulee sivusta vielä koko aukon peittävä hyönteisverho. Pöytätaso, tietenkin kun ollaan pienissä tiloissa, niin ei valtavasti ole, mutta tässä on hyödynnetty se, kun ei ole koko korkea jääkaappi, niin ollaan saatu tänne lisätasoa. Ja sitten täältä nurkasta nostetaan vielä tähän lisää laskutasoa, niin nyt tässä sitten onkin aika kivasti tähän pieneen tilaan saatu mun mielestä mukavasti tuota laskutasoa. Lasikansien alta, niin täältä paljastuu sitten 2-polttimoinen kaasuliesi ja samalla sitten lavuaari. Ja tämä on aika kiva, kun tämä on yhtenäinen roosteri lavuaari, niin nyt kun tästä ottaa rautaritilän, niin täältä pystyy pyyhkimään sitten putsaamaan tämän kaasulieden ja se on yhteydessä suoraan tähän lavuaariin, niin mun mielestä se on aika fiksu juttu, helposti puhdistettavissa. Okei, täällä on sitten LED-työvaloa, ylhäällä iso kaappi. Tässä olisi voinut olla tietenkin vielä hyllyt, vaikka välissä ainakin jommas kummassa, mutta nyt niitä ei ole. Sitten tässä on tämmöinen pieni hylly tarvikkeille jollekin. Ja sitten maustehyllyä, koukkua, 2 kappaletta 230 pistorasioita ja tosiaan valokatkaisijat tässä sitten. Ja mennään täältä takaa sinne eteenpäin sitten, niin täällä on Dometicin kompressorijääkaappi, sähkötoiminen kompressorijääkaappi, jossa on sitten molemmin puolin saranat ja täällä jääkaapissa on vielä sitten pakastinlokero ja alhaalla vielä hedelmälaatikko. Hella ja lieden alla, niin tässä on ylhäällä ensiksi kaasujen pääsulut ja sitten sen alapuolella 3 kappaletta leveitä vetolaatikoita, missä ensimmäisessä on Aterin lokerikko ja täällä alhaalla sitten ihan peruslaatikot. Kaikki nykypäivää soft close
menetelmällä sulkeutuvia. Tässä keittiö pääpiirteissään ja sitten mennään kokeilemaan, miten vessaan mahdutaan. Perinteinen vessan koko tilavuustesti, ja nyt täytyy sanoa, että pieniin tiloihin on saatu hämmästyttävän tilava vessa, nimittäin jalkotilaa, ja pönttö on sen verran korkealla, että tässä joutuu jopa itse varmistaa, että tässä pysyy pöntöllä. Ja jalkotilaa siis on, ja pidempikin kaveri mahtuu ihan loistavasti. Tässä hartiatilaakin on sen verran molemmin puolin, että tähän mahtuu ihan mukavasti istumaan. Sen suhteen on kyllä todella hyvä tila tässä. Ja jos sitten katsotaan muuten tätä vessaa, niin pitääkin pyörähtää sitten ympäri tästä pöntöltä, että nähdään muut toiminnot sitten, mutta eipä siinä. Lasketaan vessanpönttö alas ja vessapaperi teline on tässä vieressä. Se on tietty aavistuksen hankalassa paikassa, mutta hyvä, että semmoinen sitten löytyy. Lavuaari kääntyy täältä alas ja sitten hana siihen, niin tästä me päästään näppärästi pesemään sitten kädet. Ja mikä parasta, niin tässä tämä käännettävän lavuaarin tämä pääty on suora, ja nyt kun me käännetään tämä pystyy, niin se ei valu tänne kalusteeseen, vaan se on tuolla sen verran sisäpuolella, että se valuu sitten sinne lavuaarin pohjalle, missä on sitten poistoviemäri, ja se on suunniteltu loppuun asti. No, tässä on valokatkaisijat, ja valo oli, niin kuin huomattiin kivasti, myös tuolla lavuaarilla oli valo. Iso peilikaappi tässä. Tuo avaruuden tunnetta lisää tänne, plus sitten, että siitä on kiva sitten nähdä itsensä, jos haluaa vaikka naiset meikata tai miksei miehetkin meikata ja näin poispäin ja partaa ja muuta. Täällä on sitten hyllyä saniteettitarvikkeille. Ja tällä toisella puolella on sitten suihku, mutta katsotaan se nyt seuraavaksi. Suihku tehdään niin, että tästä avataan lenkki. Täältä kääntyy tämmöinen läpyskä ja sitten vedetään tämä rulo-ovi kiinni. Mutta ennen kuin vedetään rulo-ovi kiinni, niin se on kiva huomata, että tässä on ihan oma suihkuhana ja tietenkin kahva, että se ei tule tuolta lavuaarista, niin siinä on omat systeeminsä sille. Ja vedetään täältä tämä rulo-ovi. Näette, mitä se tapahtuu. Ja täällä tämä läpyskä, niin tämä ohjaantuu tänne seinien väliin seinässä oleviin koloihin, jolloin se menee tiiviisti tähän seinään ja näin me voidaan täällä sitten suihkutella. Ja täällä on kyllä yllättävän iso tila. Että kuten äsken mainitsin, niin yllättävän toimiva ja tilava WC-suihkuyhdistelmä tähän ollaan saatu. Kuitenkin hyvin kompakti retkiauto. Tämä Crafterin makuosasto, niin tämähän on täällä auton myötäisesti pitkittäin ja se mahdollistaa tänne pitkät sängyt. Nämä on 2 metriä pitkät nämä sängyt, niin tänne mahtuu jopa meikäläistä pidempi kaveri hyvin nukkumaan. Joo. Sänkyihin kiipeämistä helpottaa täältä sänkyjen alta taitettavat rappuset tähän lattialle ja se on ihan hyvä idea, nimittäin muutenhan tänne olisi melkoisen hankala kiivetä, mutta näin rappuja pitkin se onnistuu helposti. Molemmin puolin täällä oli tosiaan nämä avattavat ikkunat sekä sitten takaluukuissa oli avattavat ikkunat ja kaikissa ikkunoissa luonnollisesti hyönteis- ja pimennysverhot. Valastusta on täällä niin ylhäällä tunnelmavalastusta kuin täällä sivulokerossa. Sitten on tuollaisia kiskoja pitkin siirrettävät lukuvalot. Tämä hylly kaapistodesign jatkuu tuosta keittiöstä tänne taaksepäin ja täällä on molemmin puolin isot avattavat yläkaapit. Niihin voisi toivoa kyllä, että olisi välihylly, niin sitten saisi ehkä esimerkiksi vaatteita pinottua paremmin vielä. Mutta nehän voi vaikka sitten jälkikäteenkin asentaa, jos näin haluaa. Sitten ylhäällä vielä on täällä avattava kattoluukku, kuten oli myös tuolla dineten yläpuolella. Ja siinä luonnollisesti hyönteis- ja pimennysverho. Joo,
Ja sängyn alapuolella sitten oli tietenkin lisää sitä säilytystilaa, mitä katsottiin silloin tuossa aikaisemmin. Mutta tällainenhan oli sitten Crafteriin rakennettu Hobbin Maxia Van 680 ET-malli. Kiva kun katsoit tämän videon ja ei muuta kuin tervetuloa seuraavan Karavan koeajojakson pariin. Moikka!